Kurkkaus, korneri! Hyvää iltaa! Tänään kokki kurkkaus kolmaus corner kulmaus cornerissa. Olen Yrjö. Olen Herbert. Tänään keitämme nuudeleita. Ja tänään kokkaamme Yrjön kanssa mama-nuudeleita. Kuinka hertsaista? Mama, only tomatoes. Laitetaan ensin hella päälle, niin saadaan hyvin lämpö päälle. Alussa kannattaa aina kokeilla, onko hella kuuma. Jos näin käy, niin muista laittaa aina sormi kylmän veden alle heti, ettei tapahdu palovammaa. Hyvä spagetti. Nyt kun palavammat on hoidettu, voimme laittaa veden kiehumaan. Ei oo sekaisin! Yrjö menee sekaisin. Ja sillä väliin, kun odotamme veden kiehumista, voimme kokeilla, että onko spagetti ehtaa tavaraa, eli onko se kypsää. Jos se tarttuu seinään, se on valmista. Ei ollut valmista. Voimme myös testata, onko vesi kuumaa. Evertti ei taaskaan muistanut, että vesi voi olla todella kuumaa. Mutta jos näin käy, niin voi taas laittaa sormen tuonne kylmään veteen, niin se helpottaa. Ja nyt Yrjön kanssa me laitamme nuudelit kiehumaan. Kyllä, Evertti. Hyvä Evertti, sinulla on tuolla haussa. Tiedän, olen tehnyt tätä aikaisemminkin. Eikös mausteet laiteta saman tien sekaan? Mausteet sekaan. Sinne vain. Hushas. Muista myös välissä hämmentää. Yrjö hämmentää. Yrjö hämmentää. Evertti hämmentyy. Ja nyt sen täytyy ottaa pullat tuunista. Viime viikkoista. Hyvä viime viikkoista pullaa. Yeah! Yeah. Jos vesi alkaa kiehumaan, siirrä kattila sivuun. Ai. Jos taas näin käyn, että tulee palovaurio sormeen, niin laita se sormi veden alle. Niin helpottaa. Mutta nyt kalaa. Mutta se on vasta seuraavalla viikolla. Jos tulee edes seuraavaa viikkoa tai jaksoa. Ja kun ruoka on valmista, niin voimme syödä sitä ystävien kanssa. Yeah. Yeah. Ei kun syömään. Moni miettii, miten tikuilla syödään. Ehkä se onnistuu näin. Mutta ei kumminkaan, vaan näin. Näin se onnistuu kätevästi. Tämä on niin hyvää! Toiseen suuntaan.
Yrjö ja Öbert kiittävät tämänkertaisesta nörkkikurkkeiskurkkauksesta. Mutta Yrjö sinä. Ja tässä on seuraavan aamuinen omeletti paistamista vaille valmiina. Öbertti siivoaa! Ups.